Kertomus lentävästä luudasta. Kauan sitten eli kaunis nuori neito nimeltä Catherine. Hän asui isänsä ja äitinsä kanssa talossa kylässä. Eräänä päivänä, kuten tavallista, hän meni puroon noutamaan vettä tuodakseen sen kotiin. Kun hän nosti vettä, astia luiskahti hänen kädestään. Astiani on ajautunut virran mukana pois. Nyt minulla ei ole mitään, millä hakea vettä ja tuoda se kotiin. Mitä minun tulisi tehdä? Yhtäkkiä velho ilmestyi. Tervehdys, kaunis neito. Mikä teitä vaivaa? Astiani on ajautunut veden mukana pois. Se on jo kaukana täältä. Ha, älkää huolehtiko. Minä palautan sen teille. Oito ihmeellistä. Astiani on palannut. Kiitän teitä kovin, herra. Nyt voin hakea vettä ja viedä sen kotiin. Neito, kun kannatte noin suurta astiaa edestakaisin, etteikö teitä uuvuta? Totta puhuakseni se väsyttää minua, mutta minun täytyy tehdä se joka päivä, sillä taloutemme tarvitsee vettä. Voin auttaa teitä. Minulla on tämä taikaluuta, joka kantaa vesiruukun kotiinne puolestanne. Oi, todellako? Mutta muistakaa, ennen auringonlaskua teidän on lähetettävä se takaisin palvelemaan minua. Ellei se palaa ajoissa, se menettää voimansa ja muuttuu tavalliseksi luudaksi. Siis näin se on. Toivon, että kunnioitatte tätä lupausta. Minä pidän lupaukseni. Lähetän sen varmasti takaisin teille ennen auringonlaskua. Oikein hyvä. Opetan teille, kuinka sitä käytetään, mutta älkää koskaan unohtako tätä lupausta. Velho opetti Catherinelle, kuinka käyttää taikaluutaa. Hän asetti vesiruukun luudan päälle ja se kantoi sen kotiin. Vau, neito, mikä tää on? Tämä on luutamme, joka voi tehdä työtäni. Todella ihmeellistä. Saisinko hieman vettänne? Tiedän, ettei ole oikein vaivata teitä, sillä näette vaivaa sen hakemisessa, mutta olen kovin janoissani. Ei se ole vaivaa. Annan teidän juoda. Voin hakea lisää vettä. Kiitän teitä, neito. Se ei ole mitään. Jos teillä ei ole muuta asiaa, jatkan matkaani. Tietysti en häiritse teitä enempää. Tunnen alkavani ihailla häntä. John seurasi Catherinea tämän kotiin asti. Nyt tiedän, missä hänen kotinsa on. Mitä minun tulisi tehdä seuraavaksi? John ei ollut tavallinen mies. Hän oli prinssi, joka perisi kruunun isältään. Minä osoitan kunnioitukseni isälle. Hyvä on, poikani. Entä se asia, jota minulta pyysit? Teidän majesteettinne, olen kiintynyt kylänneitoon. Nöyrästi pyydän lupaa lähteä hetkeksi saadakseni tietää hänen sydämensä. Se on hyvä, poikani. En kiellä sinulta mitään, mutta pidä huolta itsestäsi. Isä, älkää olko huolissanne. Nöyrästi pyydän nyt lupaa poistua. Prinssi John pukeutui tavalliseksi mieheksi ja meni Catherinen vanhempien taloon. Tervehdys, setä, täti ja neito. Mikä asia tuo teidät tänne, nuori mies? Saisinko viipyä kodissanne hetken? Auttaisin talon askareissa ja pyytäisin vain ruokaa vastineeksi. Isä, mitä ajattelette? Voisimmeko auttaa häntä? No, tyttäremme tekee jo päivittäin yhtä raskasta työtä kuin mies. Emme halua hänen uupuvan liikaa. On käyttämätön vaja, jossa voitte asua. Vasta lahjaksi voitte auttaa raskaammissa tehtävissä. Kiitän teitä suuresti. Setä, ystävällisyydestänne. Tulkaa, seuratkaa minua. Tässä on paikka, jossa voitte asua. Kyllä, kiitän teitä kovasti, neito. Toissa päivänä, kun tapasin teidät, mä luulin, että teillä jo oli työtä ja suojaa. Totta on, että olen kulkenut etsien työtä saadakseni ruokaa, ja niin päädyin kotiinne. Jos olisitte kertoneet minulle aiemmin, olisin voinut auttaa teitä nopeammin. Nyt, levätkää. Myöhemmin annan teille tehtäviä. Mielelläni, aina. Seuraavana päivänä he menivät yhdessä noutamaan vettä purosta. Neito, odottakaa tässä. Minä noudan veden. Hyvä on, olkaa hyvä. Neito, olen hakenut veden. Odottakaa hetki. Käytän velhon minulle antamaa taikaluutaa. Nopea, asettakaa astia luudan päälle. Oi, tää luuta on todella ihmeellinen.
Se pitää ruukun vakaasti, ettei se putoa. Mutta voi, minun täytyy palauttaa tämä luuta ennen auringonlaskua, kuten lupasin. Se on aivan oikein. Ainakin siitä on ollut meille suuri apu. Palatkaamme kotiin. He tekivät työtä yhdessä joka päivä ja kulkivat myös ulkona. Pian he alkoivat rakastaa toisiaan syvästi. Rakas, oletteko onnellinen tänään? Kyllä, todella onnellinen. Toivoisin, että tällaisia päiviä olisi paljon. Toivon, että meillä olisi aina tällaista iloa, emmekä koskaan erkanisi. Miksi puhutte noin? Leikin vain. Mitään sellaista ei meille koskaan tapahdu. Älkää ajatelko pahaa, se tekee meidät vain onnettomiksi. Tunnen pientä nälkää. Olette nälkäinen. Odottakaa tässä. Palaan pian. Älkää viipykö kauan, rakas. Ymmärrän. Oikein hyvä. Täällä on mangopuu. Kiipeän ja poimin hedelmiä. Au, jalkani. Au, se sattuu kovin. Voi taivas. Catherine juoksi Johnhin luo. Jon, kuinka voitte? Jalkani on varmaan venähtänyt, kun putosin mangopuusta. Voi hyvänen aika. Kestäkää hetki. Autan teitä. Palatkaamme kotiin ja haetaan lääkettä jalallenne. En voi kävellä. Jalallanne tässä kunnossa kävely on mahdotonta. Mutta taikaluuta voi auttaa. Catherine käytti taikaluutaa kantaakseen Johnhin kotiin. Pysykää vielä hetki. Pian olemme kotona. Äiti, jotakin on tapahtunut. Auttakaa Jonhia. Hän on loukkaantunut. Voi lapsi, mitä teille on tapahtunut? Hän putosi puusta. Nopeasti viekää hänet vuotelle lepäämään. Minä hoidan häntä. Kuinka voitte nyt? Onko olo hiukan parempi? Vain hieman. Antakaa minulle paperia ja mustetta. Minun täytyy kirjoittaa kirje. Setä, viekää tämä kirje palatsin kenraalille. Kenraali lähettää vaunut viemään minut takaisin palatsiin. Oi, miksi tuntuu etten ymmärrä? Totta puhuen, minä olen prinssi Jon. Antakaa anteeksi, että salasin sen. Tein niin, koska rakastuin tyttäreenne. Jos prinssi todella rakastaa tytärtäni, olen onnellinen. Se on oikein. Palaan palatsiin tapaamaan isääni. Sitten tulen hakemaan neiti Catherinen aviokseni kuninkaalliseen hoviin. Sen jälkeen kenraali saattoi prinssi Jonhin takaisin palatsiin. Catherine, minun täytyy nyt mennä, mutta lupaan palata ja ottaa teidät vaimokseni. Taivas siunatkoon teitä. Huolehtikaa terveydestänne. Ja tekin samoin. Minun täytyy mennä. Miksi ette pitäneet lupaustanne minulle? Luutani on menehtynyt. Kuka nyt auttaa minua tehtävissäni? Oi, olin unohtanut. Antakaa anteeksi, mestari. En tarkoittanut, että luuta kuolisi. Miksi ette pitänyt sananne palauttaa luuta minulle ennen auringonlaskua? Silloin pelästyin niin, kun John oli vaarassa, että unohdin. Antakaa minulle anteeksi. Palautaako pahoittelunne luutani henkiin? Mitä tahdotte minun tekevän? Teidän on ryhdyttävä palvelijakseni. Mitä? Palvella teitä? Ei, en salli tyttäreni palvella teitä. Kieltäydymme. Emme päästä tytärtämme mukaanne. Kukaan teistä ei voi estää minua. Ei, lapseni. Velho vei Catherinen kaukaiseen, kenellekään tuntemattomaan paikkaan. Minne viette minua? Tämä on asuinsijani. Oi, asuinsijanne. Palauttakaa minut heti. En voi päästää teitä vapaaksi. Teidän on palveltava minua täällä. Varoitan teitä. Jos pidätte minut täällä, kohtaatte vaaran. Uskon, että hän tulee pelastamaan minut. Vai niin? Ja kuka tämä henkilö on? Hän on prinssi Jon. Hän lupasi palata luokseni ja ottaa minut puolisokseen. Todellako? Hän lupasi palata luoksenne. Miksi nauratte? Koska minulla on juoni teitä varten. Sen jälkeen prinssi palasi Catherinen kotiin. Setä, mitä on tapahtunut? Velho vei tyttäremme, koska hänen luutansa menehtyi hänen vuokseen. Mitä? Hän vei hänet. Minne hän on hänet vienyt? En tiedä. Setä ja täti, älkää huolehtiko. Etsin neiti Catherinen ja tuon hänet takaisin. Jonkin ajan kuluttua hän saapui yksinäiselle talolle. Olen hyvin väsynyt ja nälkäinen. Menen sisään pyytämään ruokaa.
Mikä asia tuo teidät tänne? Matkustan etsiäkseni erästä henkilöä ja saavuin tähän syrjäiseen paikkaan. Saisinko pyytää aterian? Kyllä, tulkaa sisälle. Olen prinsessa naapurivaltakunnasta. Tulin tänne lepäämään hetkeksi ja palaan sitten valtakuntaani. Vai niin? Silloin korvaan teidän korkeudellenne tämän aterian jonakin päivänä. Kyllä, teidän on maksettava minulle vastapalvelus. Ja kuinka minun tulee maksaa teille? Teidän on mentävä kanssani naimisiin. Mitä? Avioitua kanssanne yhden aterian tähden? Miksei? Olen kaunis, korkeasukuisen arvon prinsessa teidän vertaisenne. Enkö ole arvollinen? Rakastan jo toista. Lupasin ottaa hänet puolisokseni ja etsin häntä nyt. Jos tämä ateria saisi minut rikkomaan valani, mieluummin nääntyisin nälkään. Seis. Täytyykö teidän todella pitää tuo lupaus? Vaikka kuolisin, en koskaan rikkoisi hänelle antamaani sanaa. Silloin prinsessa muuttui velhoksi. Hahaha. Ah, te olette velho. Catherine, viimein löysin teidät jälleen. Olen suunnattoman onnellinen. Olen minäkin onnellinen, sillä olette pelastanut minut. Pelastanut teidät? Mitä tarkoitatte? Koska annoitte minulle lupauksen. Olette todella pitänyt sen, ette suostuisi avioliittoon kenenkään muun kuin minun kanssani. Ah, ymmärrän. Uskollisuutenne on herättänyt luutani henkiin. Nyt kukaan ei ole velkaa kenellekään. Ottakaa Catherine mukaanne. Catherine, palatkaamme kotiin. Kyllä. Catherine yhdistyi jälleen vanhempiinsa. Sitten hän ja prinssi Joan vihittiin, ja he elivät onnellisina elämänsä loppuun. Tämän tarinan opetus on, että lupausten pitäminen on elämässä kaikkein tärkeintä. Loppu.